Angels and Patriot. Ja kun tästä rasismia rätkin keskustelussa niin monenlaista näkökulmaa, että meillä on sitten ihan oman näkökulman tähän kulmaan, että mihinkään puolueeseen aatteeseen tai ideologiaan varsinaisesti. Kyllä, eli kun puhutaan noista mustista hevosista ja muista, minä haluaisin ottaa tähän jokerikortin tähän keskusteluun. Kyllä! Eli siis kun sanotaan, minä en ole, kun minä onkin sappaittu, että kun epäilet, onko minä rasisti ja mitä minä ajattelen, mistä minä ajattelen ja millä tavalla minä ajattelen, minä haluan sanoa, että minä en ole rasisti. Ja kun te katsotte tämän videon, niin tuossa pitäisi olla tuon videon niin kuvaan pitäisi tulla tuommoinen niin sanottu tuommoinen teksti, että mitä rasismi määritellään YK:n sopimuksen mukaisesti, mikä Suomikin allekirjoittaa. Kyllä, mutta rasismi on semmoinen juttu, että rasismi tarkoittaa sitä, että ihmiset niin syrjitään sen niin rodullisen, kulttuurisen, tämmöisen niin seikan perusteella. Eli mulla on aivan sama, onko ihminen musta, keltainen tai valkoinen ihon väliltä, mistä kulttuurista se on, millä, mistä se on tullut, mistä se ei ole tullut, syntyperältä ynnä muuta ynnä muuta. Jos te katsotte mun videota tarkasti ja huomattelee, vaikka minkään väristä ja näköistä ihmistä on toimimassa, niin en minä kulttuuri ja värin perusteella ei mitään tämmöisiä. Jokainen ihminen on kato erilainen, kaikki kansatkin on erilaisia, ihmiset on erilaisia, kaikki on omat plussa ja miinus heikkoja vahvuudet, mutta jokainen ihminen on yksilö, kuka vaan, mistä vaan voi olla mitä vaan, kyllä. Ja sen mä haluan sanoa tässä, että mutta se mitä mä sanon niinku rasismista, rasismi on monesti semmoinen, että semmoinen kun natsikortti, niin tässä on kato jokerikortti, niin vähän eri juttu. Ja mä haluan sanoa, että se on semmoinen, kun se on syytä sanoa, että sanotaan ihmiselle, että on rasisti, ei niinku asiallisesti voi keskustella, että heti jos sanoo jotain, niin heti on rasisti. Mutta ei, siis niinku, nää niinku kristittyä Raamattu sanoo että niinku Jumala on antanut kaikille kansoille niinku kansoille rajat, että kaikki etteis kato Jumalaa. Niin, kyllä kyllä. Että tavallaan niinku se, että semmoinen, että kaikille kansoille on omat rajansa kato. Että se on niinku minä nähdään niinku ongelmaa, että sen takia minä niinku vastustan, niinku, että rajat kiinni, että olisi niinku hirveä kasa, kato näitä, onko ne sitten pakolaisia vai millä ne sanotaan, hirveä kasa tulee niinku yleensä islamiuskoisia, niin minkä takia näitä tulee niinku hirveä kasa tänne, niin minkä takia minä vastustan ihan raamatullinen periaate, Jumala antaa kansan rajat, että kaikki etteis niinku Jumalaa kato, omalla alueellaan kato. Sitähän tulee sekamelska, jos tulee niinku ihmisiä kuin heinää tänne, kyllä, että tosissaan, että ei sen takia, että ne on eri värisiä tai eri kulttuuri, vaan se on niinku, niinku ihan raamatullinen juttu kato. Se on myös uskontojuttu kato. Että tavallaan niinku, kun mä oon sitä mieltä kato, että kun Raamattu sanoo, että Jeesus sanoo itsestään kato, minä olen tie, totuus ja elämä. Yksikään ei tule isän luokse muuta kuin minun kauttani. Niinpä, jokainen, joka huutaa Herran nimeä pelastuu. Usko Herran Jeesuksen ja Kristuksen, sinä pelastut ja sinun talous. Kyllä. Ja sitten Jeesus Kristus kuoli ristillä syntien puolesta. Kuoli ja haudattiin. Ja nousi kolmannen päivän kuolesta kirjoitusten mukaan. Kyllä. Ja arvostan tätä uskon kautta, ei töistä, ei itsestä, Jumalan lahjassa on yksikään kerrasta kaiskin. Apostoli Paavali, puhuu, että häntä lähdetty kastamaan sanoma evankeliumi, kyllä. Ja tässä, että pelastus on lahja, minkä ottaa vastaan, sillä ei mene kato helvettiin, kun Jeesuksen pelastaa vastaan. Että se tarkoittaa sitä, että kaikkien muut tietävät, että Jeesus Kristus vie helvettiin. Sillä ei ole väliä, onko se myöskin esimerkiksi joku kaste oppi, tuot kaste pelastaa tai ehtoollinen pelastaa, muuha Allahi pelastaa, tai jotain Jehovan todistaja pelastaa, luterilaisuus, katolilaisuus, mormoni, mikä tahansa, ei se ole väliä, mihinkään sitä lahkoa uskontoa sitä kuuluu. Jeesus on sitä tietoa siellä, mistä ne ei saa mitään ylimääräistä niin passia, kato, että vapaa passi. Kato, ainoa niin sanottu passi, mikä on. On kuninkaan passi. Tässä on. Katsotaan, jos mä osaan painaa tosta. No niin tämä on se ainoa, kato, mikä auttaa tähän asiaan. Tämä on se ainoa. Jeesuksen Kristuksen verellä maksettu. Mieti sitä. Et sinänsä, että kun siinä tulee vaan sellaista katkeruutta ja riitaa, kun tungetaan ihan väkisellä niin kansoja toiseen maihin. Ei se niinku hyvä oo. Että kato, että tulee kaikki ongelmaa. Kato. Jokainen pitäisi olla omena alueen ja evankeliumi. Kato, Kristuksessa ei ole juutalaista. Eikä ole myöskään pakanaa. Vaan kaikki on niin kuin yhtä. Niin Raamatussa on kaksi kansansa, juutalaiset ja pakanat. Niin sanotusti. Ja kaikki on Kristuksessa yhtä. Jokainen ihminen, joka pelastuu, niin Kristuksen kanssa on aivan yhtä arvo, koska toi. Jokainen pelastuu. Ei mitään väriä, kulttuuri, mitään. Jokainen kohtaa Jeesus Kristuksen vastaan, jos niin kuin huutaa sitä rasismijuttua kuin hinaaja tai hyena. Niin niin siinä se loppuu sillä, että kaikki mistä joka saa ottaa, että Jeesus Kristus jengi kohtaa pelastaa vastaan pyytämällä, että kaikki synnyt anteensa, eikä mene helvettiin. Ja sitten vaan kristit on Kristuksen kehossa tehdä, että joku on silmä, joku on korva, niin on muuta, mutta kaikilla on oma tarkoituksensa. Kyllä just tämä, että pelastus pitää ottaa vasta, sitähän tämä ongelma tulee. Niin, että naturaalistihan ihmisiä toiseen vasta, se on ihan normaali, se kuuluukin sillä tavalla niin kuin ihmisen luonteeseen, koska eihän kukaan halua, että tulee niin kuin omaan maahan jotain jostain muualta maasta. Että se, niin kuin, että jos me mentäisiin niihin maahan, mitä tapahtuisi, mietin, se on ihan normaalia, se ei se mitenkään väärin ole. Että niin kuin haluta, että tulee rasismi on totta kai väärin, mutta se tulee ihan älyttömästi porukkaa toista maasta toiseen maahan, niin eihän se normaali, sehän on kans väärin. Raamatunkin mukaan. Että älkää ikinä uskoko joku saarnamies sanoo, että
jossakin, missä sanokaa, että Raamattu kantaa niinku kantaa sitä, että pakolaisia pitää ottaa ihan hirveästi, mutta ei se pidä paikkaa, se ei ollenkaan pidä paikkaa. Raamattu on sanonut, että rakastaa siis rakasta lähimmäistä, niin mitä englanniksi kiinni siis leikkaa, että Raamattu rakastaa naapurias. Love your neighbor as yourself. Niin se on semmoinen juttu, että se naapuria. Ja sitten kannattaa myös muistaa tämäkin, että kansa on rajat, bones of the habitation. Että kyllä se niinku, ja Raamattu on muuten hyvin, joka ei pidä omaa niin kuin omasta huusollistaan kato huolta, niin on huonompi kuin pakana ja kieltänyt tätä uskoa. Mikä takia tässä pelastus on mennyt, se vaan huonommin tekee. Että kyllä oma maa ensin, totta kai se on Raamatun oppi, älkää ikinä uskoko sitä. Jos joku sanoo, että ei sekaan Raamatusta ole, se on kuin ihmisen filosofia, että pitää olla sitä sun tätä jotain ihan älytöntä. Että Raamattu käskee, että pitää ottaa tänne pakolaisia, ja se ei pidä paikkaansa. Miten sä tois pidä paikkaa, koskaan pitänytkään mitään paikkaansa. Ei se ole lähemmällä rakkausta. Eihän ne, niin kuin se ei todellakaan ole. Että se on jotain ihan muuta. Että sanotaan, että ne tulee uskoa, mutta eipä muuten tule. Suomessakin uskoa, mikä ei sitä Suomesta internettiä menemään ottamaan evankeliumia, uskoa Jeesuksen ja Kristuksen päältä pyytää jostain päästä suurdoseimista, omasta ei, niin kuin, ei ota Jeesusta vastaan. Ja ne, jotka uskoa, uskoa ihan muu, ihan ihme juttu, kaste ehtoollisia, käyn kirkossa, olen pelastunut, on synnyt kristillisen perheen. Kuinka moni henkilökohtaisesti pyytää Herra Jeesusta ja Kristusta pelastamatta evankeliumissa, se on aika vähän. Niin minkä takia muut ihmiset, jotka olisivat kasvaneet ihan muussa uskonnoissa ja muissa, että yhtäkkiä täällä ottaa sitä mystisesti evankeliin vastaan, mitä ei ole edes evankeliin, niin semmoisia korkeata tuolla uskonnollisia jostakin, mutta ei silti pelastus menisi helvettiin, koska se ei josta pelastamaan. Että koko kasteehtoinen ei pelasta. Että jotta siinä sanotaan, että ei, se on ihan järjetöntä kuule. Että oma maahan vaan katso, että kyllä, että näin minä sanon, että rasismia en kannata kyllä, että rasismi on väärin, mutta silti rajat kuule kiinni. Et jos joku täällä on, niin saahan täällä olla. Kyllä ihan maasta ihmisiä, toisesta maasta toi ihmisiä on maahanmuuttaja. Se on normaalia. Mutta puhutaan yksilöstä, ei tuhansista, kymmenistä tuhansista. Se on eri asia. Että kyllä. Ja se niinku rasismilla ja vihapuheilla pelottelu, se on myös älytöntä. Et se on niinku se ykkösmörkä, mitä niinku pelataan niinku hysteerisesti, jopa moraalipaniikki. Että se on rasismi tulee, se, että maailma kaatuu ja joku tämmöinen juttu tulee. Oikein rasismi oikein on. Se on kauhean, se on syntikin. Rasismi, siis syrjää ihmistä sen takia, että se on eri värinen tai eri maasta. Niin kun sillä tavalla, että joku on täällä maassa käyttäytyy asiallisesti, niin sitä syrjää, sehän se tietenkin väärin, jos niin kuin asiallisesti. Että se on eri asia, mutta uskonnon kritisointi ei ole rasismia ja muuta tämmöisiä. Se on eri asia, että uskonto ja mielipidehän ei ole sama asia kuin kulttuuri tai sitten ihonväri. Se on eri asia, kaksi eri asia. Minä voin kritisoida kaikkia muita uskontoja, paitsi Jeesus Kristus pelastaa, joka on henkilö, joka voi tuntea. Ja se kristiusko on sitä, että harjoitellaan sitä pelastusta, ei niin kuin ansaitse mitään, eikä se voi menettää, mutta niin käytetään se hyväksi, mitä on saanut. Ja pelastus on henkilö, jokainen niin monen kahden vastaan tämä voima Jumalan poikiksi tulla, Johannes evankeliumin ensimmäisessä luvussa. Ja sitten uskonto on se, mitä harjoitetaan, kristiusko se harjoitetaan sitä pelastusta. Näin se on pelastus on henkilössä. Ja jos varmasti pelastaa sukki, kun sä pyydät, niin tuu ihmeessä pelastus vastaan kyllä. Itsekin sitä naamaa muutenkaan tässä katsoo, että rasismista en tiedä, mutta on minäkin korvakaan en erittäin paljon syrjintä, eikä se kivaa ole. Neljästäkin voi päätä, että juttu on kuitenkin hampaasta ja ylimältä ulkonaista, niin mä olisin muistaa sitä, kun juttu on vähän kuunnella hieman kaikenlaista. Mutta ei sinänsä, se on ikävä juttu. Ja mä uskon, että vammaiset kokee paljon enemmän vihapuhetta. Minä kyllä vammainen kyllä, vaikka en ole kehitysvammainen. Mutta tosi kun monet suunta saattaa väittävätkin, meidän kehitysvammaisessa ei ole mitään vikaa. Mutta tosiaan, suuttua voi kuulla kaikenlaista hurjaa juttua. Ja se on ikävää. Se on sitä todellista vihapuhetta. Mä sanoisin, että Suomessakin yleisesti, jos katsoo internetikulttuurissa, se vihapuhe ei lähinnä kohdistu näihin niin sanottuihin maahanmuuttajiin. Tai pakolaisia, se ei kohdistu siinä. Mä sanon, että vammaiset kokevat paljon enemmän hittiä niskaa. Niitä myös puolustetaan vähän. Ne on yleinen niin kuin haukkuva sanoa netissä, ne eikä näe keharja jälkeen jäänyt ja vammainen. Ne on niin kuin täysin niin kuin hyväksyttyä. Ja kuinka monta kertaa niin kuin vammaisen pilkkaamista on nähnyt, että on tullut oikeusutta, joku on sanonut tuomioon nettikommentista. On niitä varmasti ollut, mutta on tullut näköistä, että ei ne alkaa heti tuu mieleen. Aika hirveästi uutisoitu. Joku vammaiset on vapaasta ristaa yleensä. Ja valitettavasti menee sen vapaaseen ristaan koko ajan, koska eutanasia ja muita tulee. Koska eutanasiakin on semmonen juttu, että se menee vähän ohjaaiheesta, mutta eutanasiakin on semmonen juttu, että kun se pääsee niinku vauhtiseen eutanasian myllyyn, niin se valitettavasti johtaa sen Hitlerin T4 juttu. Valitettavasti johtaa. Aina kun eutanasia sallitaan niin lakiteknisesti, että sä aktiivisesti tappaa toisen, murhata toisen ihmisen, niin se johtaa siihen kyllä valitettavasti, että vammaiset saa kyytiä. Ne saa aina sanoa kyytiä. Miten Suomessa on asiat muuta? Aina vammaiset aina ja mielisairaat saa kyytiä. Kaikki nämä pelkät ja hollannet, että sillä tapetaan vaikka mitä ihmisiä ja muuta. Aina tulee kyytiä kuule. Mä ymmärrän, se on niin tosi kauheita. Eutanasia ei poista kärsimystä. Ihminen menee helvettistä, se kärsii kahta kauheammin. Ja ihminen, jos on tarpeeksi vamma, niin se menee tietenkin taivaaseen, koska ei voi ottaa Jeesusta vastaan, jos ei ymmärrä mitään. Niin se on tervetuloa, niin kun on vauvakin kuolemaan. Kyllä, tällä myös kehitysvammainen. Niin, mutta silti se on murha, se on täysin väärin. Että sinänsä, että
Kyllä, se on älytöntä, että vammaiset saa kyllä kyytiä, että kun sairaat, jos on vanhuksia vakaan tuolla jossain vaipossa, kituu, lääkärit iskee, niin morfiinipiikki kuivattaa. Niin Suomessa niin passiivinen eutanaatia on sallittu, että ihminen kiinnitään antaa, että metsin vettä ja ruokaa, pistää morfiinia, ihminen hiljaisesti antaa sen kuivahtaa sinne, näytön nälkää kuivatetaan se ihminen. Niin se on, siitä, nyt, siitä puhutaan jotain, mutta enemmän huudetaan tämä, niin kuin sanotaan jotain ihmisen jollain sanalla. No kumpi nyt oikeasti, jos ruvetaan Raamasta, että kuvataan mitä, kumpi on pahemmin, kutsuu ihmisten jollain sanalla, olla rasistinen, vai kuivattaa joko elämänsä elänyt vanhus sairaalassa janoon ja morfiinipiikillä huumata, että se voisi huutaa apua. Kumpi tässä on niin oikeasti se synti? Mikä on se synti? Tämä vanhusten kuolla makuhaavoja ja tommosia makuhaavoja ja muita. Ja sitten vielä sitä lätkästään, että päätetään eutanasia, että se tappaa ne nopeammin, kun resurssit ei riitä. Okei, resurssit ei riitä pakolaisia, miksi näitä vanhuksia? Sitten kielletään leipäjonotkin, mennään tähän leipäjonotkin, mennään kieltää toisessa leipäjonot, mennään kieltää. Leipäjonot mennään kieltää tosissaan, niitä saa olla ja muuta, valtionainen ruoka-apua ja muuta. Otetaan nekin pois ja sitten leipäjonot ja rekisteröitä ja muuta. Leipäjonot saa kerjääminenkin kohta varmaan kielletään. Siinä jossain on kiellettykin varmasti. Niin kysymys minulle herää todellakin sitä asiaa kyllä. Ja kun Raamatus on Sodoma ja Koroma, mikä sanotaan, että niiden synty oli homoseksuaalisuus tai joku perversio, se pitää osittain paikkansa, koska Sodoma, ne teki myös homoutta sodomalaiset, se oli kyllä totta Raamatussa, kun se poltettiin se kaapu, se pitää paikkansa kyllä, mutta siellä on vähän pitkä lista, siellä on paljon kuin muutakin syntejä. Se on yleinen ilmapiiri, siis niin kuin sodomalaiset ja koromalaiset ei ole siis nykyaikana mitään, niin kuin, mitä kutsutaan homoseksuaaliksi, niin ne ei ollut semmosia niin nykyään homo, niin identiteetti, ne on vaan semmosia pervoja, jotka teki mitä lystäsi, ne haluaa, seko oli oikein kunnolla, kato. Että sinänsä että ja homoseksuaalisuus toki on syntiä Raamatun mukaan, homoseksuaalisen harjoittaminen on syntiä Raamatun mukaan. Se on ihan selvä asia, että Raamattu sanoo se, että jos Raamattu katsoo himoitsen, katsoo naista kadulla, niin on tehnyt aivorikoksen hänen kanssaan sydämessä, miten sitten homoseksuaalisuus ei olisi syntiä, niin se on ihan selvä asia. Ja valehtelen, varastelen, ylpeys, kaikki on syntiä, niin ei ihan hyvänä aika. Totta kai se on Raamattu tiukka laki, ja sen takia pelastuu. Ainoa ihminen, joka lähettää ihminen, syntiä, joka lähettää ihmisen, helvetti on epäusko, ja epäuskosta Jeesus, jos sinne pitää pelastaa, se on siellä selvän pelastunut. Aamen, kyllä. Ja sitten muut tulee sitten ponustua. Jos ei pelastu, niin muut synnyttävät ponustua, menee tulijärveensä kovemman rangaistuksen kyllä. Mutta se epäusko, mikä lähettää ihmisen helvettiin. Mutta kumminkin se juttu oli katsoa semmoinen, että se oma synty oli yhtä köyhän käsivälttäjä vahvistu. Mä en muista sitä listaa, mutta yksi oli, että köyhän, katsotaan jossain se video uutettu, tai köyhän käsivälttäjä ei vahvistu. Se oli yksi oma synneistä. Okei, köyhän käsivälttäjä ei vahvistunut. Eli siis kato, Suomessa on niin Sodoma ja Koroman meininki, tai jopa vielä huomattavasti pahempi. Idolisoidaan asioita, mitkä on niin syntiä, pilkataan Jumalaa aktiivisesti, ja sitten se on aina köyhän käsivälttäjä vahvasta, antaa vanhusten kuolla sinne vaippoihinsa, huutaa, kärsiä, pannaan morfiinipitkiä kuivatetaan. Ja sitten pannaan vielä, tietysti tapasti itse sitä aina, mutta monessa tapauksessa kyllä. Ja sitten vanhuksen syyllistetään ihmiset, ettei tarpeeksi lapsia, pitää lisää lapsia, pitää huolehtia vanhemmista. Mitä enemmän porukkaista, enemmän porukkaa voi mennä helvettiin, sitten enpä tulee saatana tietää sen. Kyllä se on enemmän ihmisiä helvettiin kuin 7 vuoden tripulaatio vain vaikka. Mutta kumminkin tavallaan se niin mylly vaan kato pyörii koko ajan. Kyllä. Et vanhuksista, jos köyhän käsin leipäonot kielletään kaikki, ja katso huono kapukin, kun leipäonot pois vanhuksen, köyhät saa kärsiä vanhuksetkin tuossa sängyssä. Että jos ihminen kohtaisi koiraansa, niin mä en kannata eläinrääkkäystä. Niin kuin vanhuskas mies pitää huolella pedostaa, niin kuin lauantuksena, tai mikä se on biistö, se, niin, mitä se on suon eläimestä, mitä se kärsi on suona. Mutta kumminkin, jos koiraa kohtaisi, niin tappaisi koiran janoa. Niin huumeissa, että kun koira janoo ja nälkä, niin eikö se ole aika moni eläräkkäys, mutta vanhuksen saa tehdä sitä tapahtuu koko ajan. Järkyttävää kyllä sinänsä. Ja leipäonat pois, niin ihmiset kuulee nälkään tekevät. Se on niinku sitä todellista solomaa ja koromaa. Että ei se pelkästään mikään niinku homous ole, vaan tämä on niinku yleinen ilmapiiri, se on ylpeys ja leivän täytös. Niinku se, että on kaikkea mahdollista, niinku, kaikkea mahdollista, mitä voi olla, mitä ihmisellä on. Ihan paras aika nykyaikana sinänsä, mitä koskaan ollut sillä tavalla, että nyt on kaikkea mahdollista. Tietysti, niin no joo, kyllä, just silleen, Aatami ja Eeva tietysti puhutaan, että se on täydellistä ja muuta, mutta nyt niin kun kaikki sä voit mennä nettiin, sä voit kuunnella, sä voit miettiä, nauttia, kaikkihan nyt on saatavilla. Kaikkea mahdollista, jollakin ihmisellä on jollakin vähän, mutta nyt on niinku semmoinen helppo aika silleen, että mitä on saatavilla. Et nyt vaan kun ei sitä leipää anna, niin kaikki on niinku ylpeyttä ja muuta ja leipää. Tuossa minäkin olen ylpeä monessa käsiä, mutta ei auta sitä köyhää, kun antaa sen kadulle sitten. Ja se leipä onkin pois sinne, niin miten tämä voi olla mahdollista. Et mä ajattelin, että maailmahan menee niinku helvettiin. Se maailma, Kristillä on kolme lihallista, maailma, liha ja saatana. Maailma, liha ja saatana. Ottakaa Herra Jeesus vastaan pelastajana. Pelastukoon, niin tavallaan rasismia se loppuu sitten suoraan. Ja muukin asia, että pääsette taivaasta, että yhtäkään kaikkeensa. Kyllä, kristitty on kristitty, oli minkä vaikka tahansa. Aamen. Totta kai Jeesus vasta pelastus vastaan. Ja muistakaa myös Raamatussa, että ei kenenkään ole Raamatussa, kenenkään pakko tehdä
tekemässä apostoli Paavali ja Barnabas, oli joku Riita tai joku, että vai tota, onko se Barna, mikä sen nimi oli? Mä en muista. Oliko se, että puhuu höpöjä, tota, oli kumminkin tuo apostoli Paavali, niin sekään ei ollut tekemisissä. Mutta toisaalta, niin kuin, tavallaan tehdä kenenkään pakko kenenkään kaverille. Mun kaverit on oltava kenenkään muunkaan kaverit on tuolla. Se on ihan selvä juttu, että ei, niin kuin, ei Raamatussa mitään pakoteta ketään minkään yhteyksiä. Jos sä haluaa jonkun tiettyjen ihmisten kanssa olla tekemisissä, niin eihän se hyvä asia ole. Mutta se pakko olla. Tai siis niin kuin kulttuuriryhmällä. Yksilötärjestä, sehän Raamattu pakota ketään kristitty olemaan kenenkään kristitty kaveri sen takia, että ne on kristitty. Ei. Ja, mutta kulttuuriryhmässä on tietysti hölmöys vahvistaa tiettyä niin ihonvärin tai jonkun muun takia kyllä. Mä tarkoitan sitä, että ei Raamattu Jumalan pakotus ole yhtään mihinkään. Mutta Jumalan pakotus on yhtään. Johannes 3, että sinun täytyy syntyä uudestaan. Sun täytyy syntyä, että Jeesus vastaan pelastaa tai sitä menet helvettiin. Tulisitte tulijärveen. Tuomioon, että Jeesus ei sitten pelättämästä. Nyt jos olet kristitty, ei mitään. Minä haluan sanoa, että minä olen rasisti, fasisti, enkä basisti, niin en soita bassoa. Nauttikaa siitä. Angelsan Petrit on puhunut Herran armosta.